Eli tää on sporttiauto. Tää Volvo saa kyllä maistaa talvella, että tää Volvo, jos tää elää talven jälkeen, niin on kyllä. Oh no, a drug dealer is here. Tää on GVG, eli Grain Village Garage, ja mun nimi on Henkka. Me näytetään teille nytten, miten rakennetaan Winter Beater järkevällä hinnalla. Me ollaan tähän mennessä tehty tähän Possu Volvoon, missä mä istun muun muassa tämä ja tämä. No syy, miksi me valittiin just Possu Volvo, ei ollut oikeastaan mikään valinta sinällään. Itse kun on kotoisin Ruotsista, tunnen Volvot, lähdin nettiautoa katsomaan, että mikä on halvin mahdollinen bensamanuaali takaveto Volvo, mikä on tieliikennekelpoinen. Ja tää sattumalta tuli sitten vastaan. Myyjä oli laittanut ilmoitukseen, että voi vaihtaa romuihin. Ja mulla sattui olemaan sitten romua, mitä mä vaihoin tähän autoon. Tää ei maksanut mulle sitten loppupeleissä oikeastaan paljon mitään. Jos ottaa huomioon, että tää on katsastettu tammikuuhun saakka, nyt on marraskuu, mä ostin tän 1,5 kuukautta, 2 kuukautta sitten, että puoli vuotta leimaa, kesä- ja talvirenkaat ja tää kulkee. No ei nytten, tää on pukeilla nytten, mutta se kulki. Ja tulevaisuudessa me aiotaan tehdä kaikkea hauskaa tälle. Tyhmiä päätöksiä. Se on helpompi kertoa sille. Tyhmiä päätöksiä. Tärkein on, että me pidetään hauskaa. Se on se koko idea tässä. Ja toivottavasti joku oppii jotakin tässä. Ainakin me tullaan oppimaan tosi paljon. Mutta en mä tiedä. Ei tästä tule mikään sellainen turvakaari auto 1000-heppanen Winterbeateri, niin kuin voisi luulla, kun katsoo, että täällä on kuitenkin sparkko, kuppipenkkiä ja muuta ja mokkaratti, mutta ne on vaan laitettu tänne sen takia, koska noi Volvon orkkispenkit on niin paskat. On tää mukava. On se mukavampi istua paikallaan, kun menee luisussa. Ja mä, kun on Ruotsista kotosi, vaikka onkin suomalainen, syntynyt siis Ruotsissa. Rotto, joka on syntynyt navetassa, ei ole lehmä. Niin mä tykkään Ruotsin kuningasta, koska se on niin läppä jätkä. Ja mä oon laittanut hänet mun mittaritauluun tonne molemmille puolille. Ne oli tyhjät tollaset, niin sinne mä laitan. Ja sitten täällä, siellä on Ruotsin kuningas myös kungen mukana täällä luisussa. Se on meidän maskotti nyt. Meikäläinen on niin fiksu, että mä meinasin, että laitetaan vähän isommat, siistit, isot, tällaiset pyörät, talvirenkaat tähän. Ja en hoksannut ollenkaan, että jos me laitetaan näin isot renkaat, niin ne pitää saada ulospäin, että ne mahtuu pyörimään tuolla, koska nytten, jos me lyödään nämä tänne, niin ne ottaa tuohon jousilautaseenkin. Niin täällä nytten on sellainen probleema, että me tarvitaan tuonne spaceria tonne väliin, muuten me ei voida ajaa näillä kumeilla. Eli seuraavaksi kunnon spacerit tänne, että me saadaan nämä paikalleen, sitten auto taas maahan. Ja seuraavaksi me todennäköisesti nytten maalataan auto joku hauskan väriseksi. Kiertä. Käydään läpi. Mitä me ollaan tähän mennessä tehty? Ensinnäkin nämä lisävalot. Niihin tulee vielä tukiraudat, mitkä ne on, jotkut sellaiset härvelit. Me ollaan korjattu aika paljon ruostetta. Lisävaloja tonne katolle ollaan laitettu. Kattotelini oli tässä, kun mä hommasin tämän. Katsotaan auton sisälle. Niin tänne ollaan kerätty laittaa mokkaratti Volvo omalla keskiöllä. Erittäin halpa, mutta yllättävän hyvä radio. Missä on Bluetooth, 2 RCAt. Takakontissa löytyy suppari, katsotaan enemmän sitä kohta. Mä oon rakentanut short shifteri, että ei ole niin pitkät välit, vaikka onkin erittäin pitkät vieläkin, mutta tuntuu vähän paremmalta kuin Volvo Orkkis. Ja kuppipenkki. Täällä sisällä ei ole paljon sen kummempaa tehty. Mittaristotaulut mä oon vaihtanut, koska ne näytti joltakin World of Warcraft-kartalta. Ei ollut ehkä ihan mun tyyli. Jos katsotaan tätä siistiä perää. Shotgun pipesit oli siinä, kun auto tuli mulle. Sitten tuplat 8-tuumaset bassot. Eikö ookin söpöt? Soi yllättävän hyvin. Tänne ollaan korjattu vähän ruostetta ja kaikkea muuta. Älkää katsokaa mun ruostekorjausta tosta. Tänne on laitettu matto. Joo, takakontti siis on erittäin ruosteessa ja mä en halunnut lähteä korjaamaan sitä ja en jaksa ostaa uutta, niin mä vaan löin uretaania tohon ja vähän maalia päälle ja sitten laitetaan joku koristelista siihen ja se on sillä siisti. On vähän rikkinäistä lippaa ja tällaista, mutta näin todennäköisesti tule olemaan kiitässä autossa kuitenkaan lopputalvesta, niin aivan sama, miltä ne näyttää. Taakse me saatiin jo renkaat paikalleen. Näyttää hyvältä, pyörii nätisti. Tällainen sitten. Katsotaan mitä keksitään.
If this pulled up outside your house, you think, oh no, a drug dealer is here. Tänään me näytetään teille, mitä seuraavaksi tehdään Volvon. Mulla on osa täällä paketissa, mikä tulee helpottamaan arkea jonkun verran. Volvo kuitenkin on mun käyttöauto. Avataan tämä ja katsotaan mitä täältä löytyy. Hyvin on pakattu. Tää on siis autopurkaamolta ostettu ja täältä löytyy starttimoottori Possu Volvoon. Täällä lukee 1,7 testattu. Toivottavasti on oikeat. Ei muuta kuin lähdetään avaamaan konepelti ja vaihdetaan se. Okei, eli oireet ovat ollut tällaiset, että ja tolleen kun teet 500 kertaa sittarin pihassa, niin ei naurata. Kaikki katsoo sua, että miksi se rämppää valoja edes takas, päälle ja pois päältä ja sä istut siinä niinku tyhmä ankka ja mietit, että miksi mä en ajaa vaan kunnon autolla, mutta se korjataan nyt. Startti sijaitsee tuolla alla. Se näyttää oikealta. Hieman erilainen, mutta toivottavasti menee siihen. Ja mä veikkaan, että me päästään täältä ylhäältä kokonaisuudessa vaihtamaan se, että ei tarvi mennä auton alle. Siellä on pari pulttia. Ne tulee tohon kohtaan. Katsotaan, onko tuolla. Joo. Nyt irrotetaan akku, koska tuolla on plussa, mikä menee solenoidille suoraan. Ja sitten kun käännät avainta, niin se päästää virran läpi solenoidille. Niin jos mä nyt alan irrottaa sitä ja vahingossa osuun johonkin maahan, niin se tulee lyömään kipinöitä. Ei käy huonosti. Ja sitten jatketaan. Ensin irrotaan kaapelit tästä laitteesta. Vähän hankala päästä sinne tolla. Onko sulla Oral-B? Saanko mä lainata? Noniin, das Mutter ist tack. Tänne. Halo. No luvataan se sitten tähän. Tuohon se kuitenkin tulee sitten. Oi että, kato kuin nätisti menee siihen. Sitten, mikä on seuraavaksi? Otetaan irti kaapeli täältä. Se on toi kaapeli. Nyt mä irrotin se, mikä tulee tohon, mikä menee suoraan niin kuin akulle se plussa. Et siellä on koko ajan plussa päällä. Tuosta menee plussa sitten moottorille. Niin tää solenoidi on se, joka niin kuin työntää tän täältä, että se sitten tää pyörittää tätä. Ja sitten kun päästään avaimen sille, että se ei käynnistä enää, niin tää tippuu takas tonne. Nyt seuraavaksi irrotetaan toi ja sitten irrotetaan isot ruuvit pois se uusi paikalle, ruuvit takas ja sitten kaapelit takas ja se on sillä siisti. Nyt on kaikki kaapelit irrotettu. Seuraavaksi irrotetaan ne isot pultit täältä näin. Mitä tykkäät mun patentista tohon? Kyllä hieno. Eikö ookin? En halua, että se tippuu enää. Kerran tippuu. Luulen, että multa puuttuu yksi pultti täältä. Onko sä ite hukannut sen vai? En mä tekisi sellaista. Ei. En mä ikinä hävitä mitään pultteja. Mut tiedätkö mitä? Auto on toiminut kuitenkin. Eli mä oon fiksumpi kuin insinöörit, jotka on suunnitellut tämän auton, kun mä saan sen kasaan pienemmällä määrällä metallia. Mut siis, joo, tässä autossa on ruostetta, mutta tiedätkö mikä on hyvä puoli siinä? Ruoste on kevyempi kuin hiilikuitu, eli tää on sporttiauto. Toi ruuvi pitää irrottaa tosta noin. Ai, nyt se tuli sieltä. Kato, se synnytti tällaisen. Tää ei ole samanlainen, mut hei, tiedätkö miksi se ei ole samanlainen? Tää on alkuperäinen todennäköisesti, made in Slovenia, ja tää on tarvike, made in Mongolia. Se näyttää muuten ihan samanlaiselta. Ja ykkösellä lähti käyntiin. Onpa mukavaa. Toivottavasti tää toimii nyt. Koko toi mutkan. Tarpeeksi kauan kun kääntyy oikein, niin mennään vasemmalle. Mä oon maksanut koko kytkimästä, niin silloin me käytetään koko kytkimästä.